Terveistä teille kaikkia kasvattu videoita just nyt siellä ruutu tuonne puolella. Moi! Mun pitää antaa teille mun uusi kautta vanha kahvikuppi, jota mä oon käyttänyt niinku sekä kahvia että teejuomia. Sitä on aivan mahtavaa, koska mun suosikki anime, mitä mulla on, on Dragon Ball. Ja siis tää on aivan mahtava näkö. Mun pitää kiittää erästä henkilöä tässä ohi menneen, kun hän tietää kummin kenestä puhutaan. Tää on huoneen kuin sauna, että mä ehkä suosioin jotain tän lippiksen pois. Kovimmallisista katsojista ei varmaan todellakaan tiennyt sitä, että meidän koira Tara on kuollut pois tossa noin vuosi sitten takaperiin. Ja me miettii vanhempien kanssa, halutaanko me omata itsellemme uutta koiraa, onko koira valmis meihin vai mitä. Ja me nyt päätettiin tossa pari kuukautta takaperiin, että me omataan taas uusi koira meille. Tulee tänne paskan syöjä. Tässä näin hyvät ihmiset on meidän koira Riki. Ja joo, hyvä on varmasti kysyä, että onko tää jotenkin sukua tai jostakin nimi tullut hopeanuolesta. No. Onko? Kyllä se nimi tavallaan on hopeanuolessa tullut, koska me miettii äidin ja isän kanssa, mikä olisi mukava nimi tälle. Ja me päätettiin, että ehkä joku semmonen sarjakuvamainen, niin Riki löytyy semmonen hauska nimi. Älä pure mua sormeen. Riki on vähän päällä 3 kuukauden ikäinen nuori poika, koira, joka on tottunut jo asumaan meidän kanssa, osaa jo kellonajan, milloin mennään nukkumaan, milloin herätään, milloin ruoka. Ja löytänyt todellakin sen paikan, minne ei kusta. Kun siis tää koira osaa todellakin tehdä se, että kun lähdetään kuselle, niin se tekee sitä niinku juostessa, eikä se kävele ja kussee samaan aikaan, niin oi niitä kuolleita papereita, jotka ovat joutuvat siihen kusilammikkoon. Ja todellakin Rikin omat suosikkilelut ovat niin sanotusti pallo, vinkulelut ja oma petiinsä. Joku miettii varmaan, miten oma peti on oma suosikkilelu. Eikä siis, kun meillä on semmoinen pehmeä peti, jonne se niinku yleensä vähän nuorempana hänki. Ja nyt se niinku leikkii, se pitää niinku sitä semmoisella makuupatjana, että se niinku taittaa sen 2 kerran ja se menee makaa sen päälle. Ja se on nytten visan kalteva torni. Toivottavasti tykkäsit videosta. Mä en tullut mitään muuta kertomaan, että meillä on uusi koira. Me nähdään seuraavan kerran videossa, joka tulee luultavammin tämän viikon aikana. Kello 16:00. Me nähdään silloin siellä, jotenka ensi kerran videon parissa.